Näin on päästy jälleen uuteen autoesittelyvideoon. Kukas meillä on tällä kertaa kertomassa autosta? Tämä on Hulkojani ja tää on mun RX-7. Sulla on tässä ollut vähän niinku puuhastelua, kun se ostit tämän Japanista ilmeisesti, ja oliko tämä niinku ehjä? Tai... Tämä oli rikkinäinen. Niin, eli tämä on rikkinäisenä ostettu? Joo. Joo. Tämä on Fukushiman tulva-alueen auto. Okei, eli tämä on, siis, on sieltä tuotu? Joo. Joo. Tämä oli kirjaimellisesti halvin RX-7, mitä huutokaupoissa oli, ja joo, todella pitkällä vikalista. Mutta sinua ei jännittänyt sen? Ei jännittänyt, ei. Budjetti on mitä on, ja tämmöisen sillä sai. No mistä tämän kanssa niinku aloitettiin? Ihan ensimmäisenä se ei lähtenyt käyntiin Hangos. Joo. Siellä oli jumpattu navat väärinpäin. Mä yrittänyt saada käyntiin sen laivas ja olivat onnistuneet polttamaan startin ja ABS johtosarjasi ja pääsulakkeet kaikki. Niin... Se on semmonen kiva lisäylläri siihen. Se oli semmonen kiva lisäylläri, joo. Ja toi noin, et... joo, rikkinäisen auto osti ja rikkinäisen auto sain. Siitä se sit raahattiin kotiin ja äärimmäisen väkipakolla. Joo. No talli. Miten tuon sitten lähdettiin niinku liikkeelle? No ihan ensimmäisenä yritettiin saada käymään sitä autoa. Joo. Et siinä oli muutamakin kaveri auttamassa, ketkä on näiden kanssa touhunnut ennenkin. Ja tolleen kokeiltiin eri osia kaikkea, mutta eihän se mitään käyntiin lähtenyt. Ja... Sitten mun vähän niinku meni hermosen kanssa ja mä olin halunnut tehdä muutenkin ja korjata koriin. Mä rupean tekemään sitä koria. Ja sitten ihan samalla sähköt uusiksi ja kaikki noisi, kun on päästy purkaa auto siihen malliin. Joo. Et toi koritöistä aloitettiin, että takakylki on oiottu, katto on vähän oiottu, ovi on oiottu, helma on oiottu, kaikki tuolta vasemmalta puolelta. Okei, eli on... tässä oli niinku, tää ei ole vaan tehty, vaan levitetty, vaan sitä piti ensin korjata. Sitä piti korjata aika paljonkin. siinä oli tulvan mukaan todennäköisesti tullut jotain tavaraa todella paljon päin. Joo. Niin kun, et siellä oli tuo takakyljet, ovet ja noin, niin ne oli tosi pahasti saanut osumaan. Ja bensaluukut ja tommoset oli hävinnyt kokonaan tästä autosta. Ja... Okei. Joo. No sitä ei kyllä huomaa enää. Ei. Katto jouduttiin, sitä on vedetty vähän niin kuin sinne päin, sinne vasemmalle. Et se oli pikkusen oikealle päin koko katto niin kuin linjassa. Et sitä on nykästy penkis takaisinpäin, että saatiin luukku sopimaan autoon. No mitä mieltä siihen oot tämän FD:n katosta? Tämähän ei ihan suoraan ole niin kuin lähtökohtaisestikaan. Joo. Mä olen kitannut ton katon 7 kertaa uudestaan. Tuli sitä nyt jo mieleinen? Nyt se on aika lailla mieleinen. Joo. Se on todella hankala muoto tehdä. Se on yksi harvinaisempia kattomuotoja kyllä, mitä on tullut vastaan. No mites levikkeet, niin mistä nämä oikein tehty? Alun perin se meni, mä ostin Rea Amejan täyden korisarja tähän näin. Ja se sovitettiin vähän paikoilleen ja se oli siinä paikoillaan varmaan puolisen vuotta. Mutta mä olen niin ADHD ja kyllästyn asioihin nopeasti, niin se oli siinä nosturilla, niin mä kyllästyin jo niihin takakylkiin. No siinä pitkään mennyt. Niin. Ja sit mä halusin jotain niinku isompaa härskimpää siihen. Niin. Sit mä pongasin netistä Uraksen takakyljet, mitkä on pulttikyljet alun perin, niin kuin pitäisi olla tässä näin. Niin. Joo. Niissä sit vähän taiteltiin ja saumattomasti kiinni tähän autoon. Sitten niitä jouduttiin vähän leipomaan ja kaventaa, koska takapuskuri on edelleen originaali ja ovi on originaali. Et se istuu niinku hyvin niitten kanssa, tommonen 3 senttiä leveämpi palane. Joo, kyllä se tästä kun katsoo, niin se on huomattavasti rajumpi, mitä toi vakio kylki. Joo. Ja tosiaan se on 75 milliä leveämpi kuin vakio takakylki. Joo, se näyttää aika pulskalta pojalta, mutta toki istuu kyllä tosi hyvin tähän muotoon. Joo. Nämä liveri korostaa tuota muotoa paljon. Joo, kun se aina muuttuu tuon tekstin ja kuvan mukaan. Niin. Etulokarit on sitten taas, se on, siinä on damageekin vähän koajeltu. Mutta se on E46 Coupen etulokasuojan kaari. Koska se on, kun alun perinhan FD on suora se kaari, lokarisuoja edessä. Sitten kun sulla on takan tuommoinen platti, niin en mä pystynyt elää sen kanssa, kun se ei näytä tiimalasilta se auto. Kyllä. Niin sit mä etsisin vaan sopivia kaaria niin kuin mittojen perusteella, mikä menee FD-kaaren tilalle. Ja sattuisi olemaan niin kuin 46 Coupen kaaret, niin mä tilasin vaan tarvikelokarit ja kaaret irti niistä ja orkkislokareista kaaret irti. Ja yhdistin ne siihen. Joo, eli nämä on peltiä. Ne on peltiä, joo. Joo. Siinä on tosiaan vähän kitti joutunut laittamaan, kun se on muotoa hakenut siihen. Ja sitten tuli pikku damake ja se halkesi tosta vähän. Mä joudun korjaamankin sitä taas. Siinäkin oli aika sovittaminen niin kaikkien noitten helmaa mun kokonaan itse tekemä.
tuohon noin. Mä tein tuohon ventin, tuohon lokkasuojaan, mihin tuo helma uppoo tuolle. Joo. Ja sitten se on taiteltu tuon ilmanpoistoreijän mukaisesti menemään, ja sitten se nousee tuonne oveen ja flippaa yhtä leveäksi kuin takakylki on taas. Niin totta, kun se on pulskistettu nyt täältä kiinni niin. Tämä koko helma. Joo, se on joo. Käännetty niin kuin tosi paljon ulospäin tämä perse. Joo, se on kyllä aika raju nyt, kun miettii sitä omaa autoa, niin, tuota, niin mulla on ne hiilikuitulevikkeet tässä, mutta tuota, tämä levittää niinku saman verran kuin ne pienet lätkät suurin piirtein. Korostuu hyvin tuolla aikamoisella helmalevikkeellä, mikä on sitten tuossa. Joo, ja mä halusin jo nimenomaan tuon Reameian tyylisen suoran, mutta sitten kun kaikki on vähän kustomia molemmissa päissä, niin itsehän mä sen jouduin tekemään. Sit, niin veistellä sitten kokonaan niin, siihen. Sekin on vähän semmoinen, niin kun joku kysyy, että onko niitä helppoa ja järkevää tehdä, niin ei ole helppoa eikä ole kyllä järkevääkään. Noi on varmasti 3 kertaa kalliimmat kuin mitkään ostetut helmat. Niin, vaikka ostaisi jotain niin kunnollista niin, valmista. Materiaaleihin menee niin paljon rahaa, kun teet niin muotteja ja aihioit ja kaikki. Miten me muistelin, että tämä on tämä ilmanottoaukkokin. Tämähän ei ole alkuperäinen, vaikka se äkkiseltä saattaisi näyttää. Ei, se on täysin mun oma suunnittelema. Se oli alkuperäisen ilmanottoaukkoon, niin mä olen 2 komponentti muovin kanssa vaan niin kuin täyttänyt sen ja sitten mä olen hionnut siihen tommosen muodon. Joo. Sitten se lähetettiin Jyväskylään tuolla JTK-kompositeella. Ja se 3D-skannasi se mun tekemän palasen ja tulosti tämän, minkä mä sitten vaan maalasin ja liimasin paikoilleen. Okei, joo. Elikkä tulostettuja osia tässä. Tulostettuja osia, joo. Et ei siis, mä halusin kyllä vähän niin kuin enemmän sporttiluukkiä tuohon ja sitten tulee hiukan nyt ulos tuolta korista. Mm-hmm. Niin se tasaa ton niin kuin etu- ja takapäälokarin niin kuin rengaero. Joo, kyllä. Joo, se on huomattavasti aggressiivisemman näköinen kuin se alkuperäinen. Joo, kun se menee tuohon tasaan. Kyllä. Ja mä en taas tykännyt siitä, kun helmat ja kaikki tulee korista ulos, niin mä halusin niinku niin, jotain detskua, mikä sieltä pullahtaa just joo. No etupuskuri on suurin piirtein niinku Reameamia. Reameamia, joo. Et ainut mitä siinä on poistettu, niin Reameian nämä aukot tästä. Niin, koska siinä on tuossa puskurissa, mullahan on tässä semmoinen pieni aukko, mikä jää kyllä yleensä kilven taakse piiloon. Joo, sitten on ne vetolenkiaukot siitä poistettu. Mä tein niinku vähän siroman luukin keulaa. Kyllä. Sitten nämähän oli itse asiassa varmaan ihan tähän puskurin tarkoitettu. Joo, ne on ihan siihen puskurin tarkoitettu kanardi. Joo, mullakin on tommoset hiilikuituset hyllyssä, mutta ei tullut vielä tässä on ihan eri mä olen sitten taas maalannut kaikki hiilikuidut käytännössä peittoon. Niin, mä en tykkää hiilikuidun luukista. Okei. Okay. Mä olen automaalari ja hiilikuitu, kun se on semmoinen tumma, niin mulla tulee aina mieleen varaosakonepelti. Ai niin, niin, totta. Niin mä en pysty elämään sen käsin. Niin, siihen on saatava joku oma tatsi. Joo, ja sitten toki tää on Reamean hiilaripelti. Joo. Et, tässäkin oli aika duuni. Et. Niin, että sen saa maalattavaksi. Niin, ja sitten sit saa sen kuidun loimun pois. Niin, juurikin et, tämä joo. Että hiilikuitusenahan se ei paista ei, samalla tavalla. Ei. Joo. Mut sit kun sä maalaat sen, niin se kuidun loimu näkyy. Et siinä on, nyt kun sen kanssa on ajettu se 10 tonnia, niin se on lämmennyt tuossa koneen pää, niin se rupeaa tulemaan takas siihen jo. Joo. Vaikka mä oon 3 kertaa niin kun tehnyt niin kun pohja siihen kanssa. Se taitaa näiden kuituosien kanssa olla vähän se elää ollut. Niin paljon, se on ihan mahdotonta. Miten tänne sisälle tuota... Sisusta on... oven kaavat? Sitä ovea saa vähän työstää, kun sen avaa. Tää on edelleen niin kuin se ei istu sen, kunnes tuo lista on rikki. Joo. Asioita, mitä pitää ostella vielä. Sieltä puuttuu aika paljon vielä osia mitä ei ole olemassakaan. Niin, kuin. Niin ne on sinne tullut vaan hävinnyt nyt luultavasti. Niin, ja se on varmaan edelliseen omistajan hävittämiä osia. Jo paljon hanskalokerot ja tommoset. Niin kuin. Joo. Et... Joo, nämä on kyllä sellaisia, että näistä on tippunut vuosien aikana niitä osia. Niin kuin tuotakin joo. Joku pieni nappi, mutta sitten ei oikein tahdo löytää. Joo, ja sitten on näitä. Niin. Perus Mazda. Vanha japsi. Hyvinkin tuttu itselle, että kaikkea pitää liikutella niin oikein varovasti. Joo, kyllä. Harmillisen niin semmoisia vaikeita saatavia osia on hävinnyt tästä näin. Joo. Muun muassa takaluukun salpa. Niin kuin, takaluukun lukkosalpa on hävinnyt. Niin, totta, joo. Kyllä. Et mulla on nyt oma lukitusmekanismi siellä. Joo. Kaikki on joutunut patentoimaan tähän. Mutta... Joo, niin sitä on itsekin kaikennäköisiä kiinnikkeitä joutunut tekemään näin, joo. Kun ne on niin kuin kadonnut. Ja... Joo. Vuosien saatossa hävinnyt ja sitten kun tästä hajoavaa käytännössä kaikki. Mutta tämähän on nyt sisustaan, niin kuin mä haluankin pitää tämän lähestulkoon vakiona. Mä tykkään miltä FD-sisusta näyttää vakiona. Joo. Niin mutta se on niin kuin, sen verran sitä on muutettu, että toi alkuperäinen takakotelointi on tyhjennetty. Mm. Ja siellä on nyt akku, sulakerasiat, ABS on kaikki siellä. Niin kyllä, eli siinä on
tässä on kans tämä jenkkimallin lokeristo niinku itellä ja mullahan on piilotettu kans niinku tälle puolelle sitten sähkö vermet. Ja se on sitten käyttänyt vissiin se toisen lokeroni ABS:lle. Niin kyllä joo, eli se on siellä. Ja sieltä lähtee sit, mä teetin hydrauliikkaliikkeessä niin täydet teräspunosliinat, mitkä menee helmakoteloitte sisällä ympäri auto. Okei. Okay. Et ne on niinku teräspunoiset koko matka. Piilotettu sitten sinne. Joo, kaikki. Ja sit keulan johtosarja, kaikki hevosen kenkä, niin se on kaikki täällä autossa sisällä takaa nykyään. Joo, niin koska sitä on tuolla konehuoneessa aivan älyttömän paljon sitä johtosarjaa vakiolla. Joo, kaikki on siellä. Sit sieltä on riisuttu tosi paljon niinku turhaa poiskin, mitä mä en niinku tarvii enää. Ja näissähän on sitten tehtaan jäljiltä muuten sitä kaikkea turhaa. Sitä on. Täällä on Mazdan keksintö. Muun muassa me naureskeltiin, kun me purettiin se johtosarja, kun yksi maapiuha meni 3 kertaa edestakaisin johtosarja sisällä päättymättä mihinkään. Okei, joo. Et se vaan juoksee semmoinen ylimääräinen lanka siellä, menee edelle kerällä. Ja kun sä vedät sieltä semmoista lanku turhaa piuhaa pois sen, miksi tämä on täällä. Sama on itsekin ihmetellyt, kun se on ensimmäisen kerran purkanut sen johtosarjan pöydälle ja todennut monen asian kohdalla, että mitä tässä niinku tapahtuu. Ja sitten tosiaan, kun tämä oli 2019, kun mä tämän ostin ja löin tämän projektiksi, niin tämähän on sitten kerinnyt muuttumaan 1 000 000 suunnitelmaa sinä aikaan. Tämähän ei alun perin muun ei pitänyt sinkuttaa tätä. Eikä mitään tällaisia näin, mutta sitten kun se oli siinä tarpeeksi kauan, niin tekniikka ei toiminut, niin sama se sitten oli sinkuttaa. Ja sitten tuli Emtroni SL4 moottoriohjaus, puolat vaihtuisi, sitten siihen tuli Raivajerin, se mikä tukeli johtosarja. Joo. Tuli. Ja mä ostin RHD Japanin viimeisen Sardin polttoainekiskosarjan tähän. Ahaa, okei. Okay. Mä olen ei sekin ole muuten tarjolla oikeasti, tiedän kyllä, se on harvinainen tuote. Joo, se oli viimeinen, mikä olisi toki. Mä onnistuin ostamaan sen tähän. Eli sä oot kuitenkin nyt sitten konehuoneessa sit pyrkinyt käyttää sellaisia, että olisi niinku valmiita osia, että kaikki tarvitsisi tehdä itse. Joo, kyllä se niinku kaikkea en ole tehnyt niinku itse tänne. Joo. Se on välillä ihan viksuakin. Joo. Et ahtoputket mä olen hitsannut itse. Mä voin nostaa tätä vähän tästä näin. Et siellä on Kreddyn niska on niinku ostettu osa. Joo. Kun niitä sai vielä uutena. Niin. Kyllä, niin eli tämä. Niin. Tämä osa juurikin tässä, kyllä. Ja se on alkuperäisenähän se on tosiaan muovia, niin toi on nyt sitten alumiini. Joo. Et sit mä ostin, mulla oli yksi mishimo tuo keulasyyläri, eikä kuuleri olemassa. Mm. Ja sit mä vähän mittailin, että jos mä nostan syyläriä 5 senttiä enemmän pystyy, niin mä saan mahtua keulaa se mishimo tonne etuputkien kanssa hyvin. Niin. Sit mä tein etuputket tähän näin. Keulakuuleri on vaan nätimpi kuin V-mountti omaan silmään. Joo, kyllä. Ja sitten sai paljon tilaa lisää konehuoneeseen, kun ei ole V-mountti. Joo, se on kyllä itsellä, kun se on se välijäähdytin tossa, niin se on se tilaa käytetty sille. Joo. Siinä ei ole niinku mitään muuta. Kyllä. Ja tosiaan, no, siinä on vähän rosteri alipainelinjaa tehty. Tuommoista noin niin, tämä onkin alipainelinja, eikä me katso ensin, onko se polttoainelinja. Ei, no alipainelinja on kaikki nämä rosterit, rosteriputket. Polttoainepainesäädintä ja sitten taitaa olla hukkaportti. Hukkaportti on ohjaukset tosiaan ja kaikki. Mappianturi on siinä omassa kotelossaan ja tehty tuommoinen niin kuin painekotelo sillä erikseen. Ja puolat on nyt sitten tuossa. Joo. Onko siinä alapuolella niin kuin toiset? Siinä alapuolella toiset. Toi on myös mun oma suunnittelema billettiteline. Okei, okay, joo. Noin puolat uppoo ja pulttaantuu kiinni tuohon. Joo. Siitä on tulos, mulla on V2 jo suunnittele. Tulos, niin kuin, että se on kevyempi kuin toi. Joo, kyllä. Joo, joo, ihan siistin näköinen systeemi kyllä. Sitten milläs ahtimella tää on? Tää on Holsetti HX40 Super. Joo. 18 sen pesän kanssa. Joo, eli taitaa olla niin iso mitä tää niin iso kuin mitä saa. Mä koitin saada sitä remmiahdettu. Oh, tää on just remmiahdettu. Eikö sä näe? Neliripainen. Niin mä katsoin, että siinä on joku, joka pyörittää. Joo, jästä. 3.5 tuuman downpipe ja 3 tuuman loppuputkia. Joo. No minkälaisella painolla tätä nyt sitten ajetaan? 1.5 baaria. Joo. Ja tuottaa mitä voimaa? 512 oli. Joo. Niin kuin rengasteho näytti penkki. Kyllä. Mitä vääntöä se antoi, muistatko yhtään? 600... Onko karva vajaa 600 newtonia? Niin. Joo. Joo, kyllä. Joo. Kuulostaa ihan järkevältä suhteelta. Joo, se oli 5 jotain se oli se. Karva alle 600. Joo. En muista nyt tarkkaan, mitä se vääntää. Joo. Ihan ok teho liikuttamaan tätä koria. Sä oot sillä nyt ajanut sit sen noin 10 tonni sillä 10 teholla. 10 tonni, joo. Et tosiaan se, silloin kun tästä mentiin hypätään aasisillaan, niin tämähän on toinen moottori jo. Niin, se ensimmäinenhän taisi porsia sinne dynosilla. Joo, mulla suli toi 3-tieventtiili jo hirteen ja se piikkasi sinne 2 paaria painet ja se oli niin kuin sormiin napsauttamalla valmis moottori. Sitä ei tarvinnut sen enempää. Ei, se oli tasan laakia vainaa. Niin kuin. Joo. Teitkö itse tuon toisen moottorin? Joo.
Se on Vyyriläisen Marko autto, se opasti ja katsoi selän takaa. Joo. Ja antoi mulle Mazdan oppukseen, missä on välykset ja kaikki noi. Kyllä. Et siellä on nyt kaikkein isoimman välyksen laakerit roottoreilla. Sitten siellä on poistettu se lämpötila mukaan suihkuttava öljysuihkutus ja siellä on Weberin 200 ilmasuuttimet kampurasi. Joo. Et se suihkuttaa koko ajan öljyä mäntiin. Kyllä. Sitten on nostettu perusöljyn painet vähän. Ja sitten mä tein sinne Pineapplen Britkeportti-templatein kanssa niin isot stripportit ja niitä kasvatettiin siitä vielä vähän. Ja sitten mulla on EP3 pakoportit, joo, mitä on muotoiltu niin kuin, että se on niin kuin suoraan alhaalta ja pyöreä ylhäältä. Ahaa, niin, eli silleenpäin, joo, kyllä. Se on niin kuin pyritty pakottamaan ilmaa niin kuin ahtimelia. Joo. Et mä oon ihan tällä hetkellä tyytyväinen, kun me ollaan logattu tätä autoa tässä näin, niin mulla on täydet paineet 3700 ja se vetää 8250 asti, mikä on punaraja. Kyllä. Ja paineet ei laske niin kuin. Joo, kuulostaa kyllä hyvin hengittävältä laitteelta. On, ja siis todella toimiva paketti. Joo. Se on tällä käytännössä katua joo, mutta olet vissiin vähän käynyt luisuakin. Mä oon käynyt 3 luisupäivät ajamassa. Et FD-koppaa huono, pyörät ei käänny edes. Niin, se on aika kapeet kulmaa, mutta joo. Hauska auto tää on. Et, niin kuin ehdottomasti hauskin auto, millä mä oon koskaan ajanut. Joo. Niin kuin. Joo, ja sitten tässä autossa se jotenkin tommonen tehomäärä, niin en tiedä miten se, mutta se tuntuu raakalta. Joo, mulla on ollut tehokkaampia Toyotia. Joo. Ja ne on ihan sunnuntai-vehkeitä tähän verrattuna. Niin kuin, että tämä on semmoinen auto, kun mä sanoin, että tämän kyydissä pelottaa. Joo. Joo, tiiän tunteen, mistä puhut. Joo. Mulla onkin kaveri, kun istunut kyydissä, kun on otettu vähän jotain vetoja motoria, kun ne sanoo, että se mennään vaihtaa ollenkaan, mutta ei mulla mitään tarvitse vaihtaa, kun 2 000 vielä vetoalueet jäljellä. Niin, vielä kerkeä vedättää. Niin kuin. Mut joo, tosiaan. Sitten tässä on vielä muutettu se, että mulla on Opelin sähköhydraulinen ohjaustehostin tässä nykyään. Joo. Kans. Ja se on sijoitettu takaluukkuun alkuperäisten verhoilujen alle se pumppu. Ja se kiertää takaa, ja sitten mulla on öljyjäähdytys on niinku pohjan matkalla. Ohjaustehostimia, tämä alkuperäisen ohjaustehostimia jäähdyttimen lisäksi. Joo. Se on toiminut hyvin se systeemi. Se on toiminut hyvin. Se aluksi ei toiminut ollenkaan, mutta sitten mä tein sen, että mä laitoin sen Opelin alkuperäisen kuristimen sinne linjan väliin. Okay. Niin sen jälkeen se rupesi tehostaa. Joo. Niin kun, että se vaatisi jostain syystä, tämä tanko vaatisi sen, että sinne sitä kuristetaan sitä paluvirtausta. Okei, okay, että se rupesi tehostumaan kunnolla. Aluksi oli semmoinen niin kuin tosi jämäkkä. Okei, okay, joo. Nyt se on niin kuin lähestulkoon vakiontuntunen se ohjaus sen kuristimen jälkeen. No hyvä, että siihenkin löytyi sitten joku konsti. Joo, se tuli itse asiassa Heinosen Lauri-autosta, kun ne on kuristanut se oman linjas, koska ahaa, niillä oli myös ongelmaa se ohjaustehostimen kanssa. Mutta niillä on säädettävä kuristin, mutta mä menin sitten vaan, kun sattui olemaan purkaamon vieressä, niin mä kävin hakemassa Astrasta sen letkun pätkä, missä se kuristin on, ja puuttasin kiinni sen tonne noin. Niin. Joo. Ajaa sama asia, mutta ei ole säädettävä. Kyllä. Sattu kerralla kohilleen. Se niinku kuristaa sen 9,8 millin linjan 6 milliin. Joo. Et niinku sentin matkalta ja se riittää. Joo, se on aika pieni juttu, mutta sitten iso juttu kuitenkin. Joo. Hei, hieno kokonaisuus. Yksi asia, mistä on unohtunut kertoa ja tässä kyllä pistää heti silmään, niin vanteet. Vanteet. Ne on oma tekeleet. Niin, sekin vielä, koska ja tää nyt äkkiseltään näyttää vaan kuvissa, että tässä on 3,5 vanteet, mutta sitten kun tätä tulee livenä kattoo, niin tämä käsittää, että kuin järkyttävän kokoinen pyörä. Joo. Etuvanne on 18x9 nykyään ja takan on 18x11. Nämä samat vanteet, mitkä tuli mukaan tässä autossa, kun mä ostin tämän. Ja siis mulla on ollut aina, kaikki tuntee mut siitä, että mun autoissa on aina 3,5 vanteet. Joo. Ja sekin voi olla osaltaan oma syy, miksi mä halusin tämä auto sieltä huutokaupasta, koska tässä oli 3,5 vanteet. Joo. Mut tosiaan, niin sit kun oli kapiat ja tommoset noin, ja kai splittivanteet on tehty iät ja ajat itse jo, niin me vähän mittailtiin niitä vanteita ja hemmettiin, että kyllä niistä saa tehtyä, kun käyttää vaan vähän visioa ja laserleikkuria, niin se tosiaan me lyötiin se sorvis halki, se on monoblokkivanne. Sitten me teetettiin laserleikkurin kanssa pulttijako kehä vanteen ympäri, mikä on nyt Workin pulttijaolla. Joo. 40 pulttia. Niin, eli tuolta niin kuin käytännössä niin näkyy toi. Joo. Joo, niin sinne on hitsattu semmoinen 20 milli pulttijakolevy tuohon keskiöön. Ja sitten mä olen tilannut Workin lipat niin kuin tähän näin. Siellä on 4 tuumaa sisäkannut ympäriinsä ja 7 tuumaset takaa ulkokannu ja 5 tuumaa edes. Joo,
Tää on niinku, kun tätä tulee livenä kattoo, niin tää on todella joo. paljon härskimpi, mitä joo. se kuvissa näyttää. Joo. Sen verran, että itse en uskaltanut hitsata tämmösiä vanteita enää kasaa, niin nää on Raisio jäähdyttimiä ja on tehnyt nämä hitsaustyöt. Joo. Et se on semmonen mies, minkä hitsauksia mä luotan. se sai hitsata ne ja se hitsas ne ja ne on suorat. Niin kyllä, joo, sekin, ettei niitä tarvinnut oikoa sen jälkeen. Ei. Joo, tosiaan. Sitten noi long jumpit, niin näissä ei ollut keskimuttereja, kun tää tuli tää auto. Joo. Niin ne on venäläisiä valmisteisia japsivanteita. Okei. Niin, näitä ei ole paljon varmaan koskaan edes myyty, kun näitä ei löydy myynnistä ja varsinkaan keskikuppeja. Niin yhdet löytyi Siperiasta. Okei. Sitten oli joku oli aloittanut vähän riehumistua Euroopassa. Niin. Niin meillä oli rajat kiinni, että et sä saa tilattu mitään Venäjältä. Kyllä. Niin, niin. Siinäkin hauska, kun mä maalailen auto, niin mä olin maalannut Venäjän diplomaatille yhden auton kerran. Okei. Paikka maalannut, kun ketään ei ollut suostunut maalaamaan hänellä autoa. Joo. Niin, niin mä sitten laitoin tekstiviesti sille, että mulla olisi tämmönen ongelma, että mulla on tuote, mikä on myynnissä teikäläisille, mutta mä en saa sitä tänne millään. Joo. Että pystyks auttamaan. Niin hän tilasi ne Moskovaa omaan kotiin noi keskikupit, ja kun se meni käymään kesälomalla kotoon, niin se toinen samaan reissulla mulla tänne noi keskikupit. Niin mä sain keskikupit vaan. Puuttuva osa, mikä oli maailman ääressä käytännössä. Kyllä. Joo. Toi on vähän haasteellinen, kun välillä ne asiat, mitä haluaa, niin ne on tommosen muurin takana. Oh. Kyllä. Ja niin, no. Tässä on nyt miljoona asiaa, mitä voisi vielä sanoa. Tästä on niin tosi vaikea kyselläkin, kun tietää herran, että... No ehkä suurin kysymys tässä nyt on se, että kuinka pitkään tämä näyttää tämmöiseltä? Niin. Onko sulla veikkauksia vai onko sulla jo visioita? Jos me pärjätään ensi vuoden yli, niin mä olen jo tosi pitkällä. Joo. Niin eli tämä annetaan nyt olla toistaiseksi. Toistaiseksi, joo. Joo. Sulla on toinen projekti lähdössä toinen projekti on tulossa, siitä ei puhuta vielä. Joo, kerrotaan siitä sitten jossain vaiheessa myöhemmin, kun on toinen projekti on tulossa ja se todennäköisesti pelastaa sen, että tämä pysyy tämän näköisenä pidempään. No sitä me epäilinkin, että siinä voi käydä silleen. Mulla on nytkin, mulla olisi paljon visioita, mitä mä voisin tehdä ja haluaisin tehdä, mutta mä olen nyt myös tykännyt ajaa autolla. Joo. Kun sitä on 4 vuotta rakentanut. Niin. Kyllä. Hei, kiitokset esittelystä ja palataan asiaan. Palataanko seuraavan projektin tiimoilta, kunhan on jotain näytettävää? Kyllä, varmasti palataan. Me varmaan nähdäänkin sen kanssa samoissa mestoissa. No niin, ei muuta kuin kiitokset ja hauskaa viikonloppua. Samoin, kiitos. Me käytiin jossain. Joo.